Sen pidempiä puheita, niin annetaan Mikalle seuraavaksi vuoro. Kiitoksia. No niin, kiitoksia ja hyvää päivää hamppukansa. Tosi upeaa nähdä teitä näin runsaslukuisesti paikalla ja miksipä ette tulisi, kun ei ole 3 vuoteen pidetty ja on tällainen tauko ollut tässä välissä, niin tosi makeeta, että Tapsa ja porukka on saanut marssin tässä pystyyn. Ja tervetuloa tänne Vartiovuorelle, että täällähän pidetään näitä jatkoja iltaan saakka. Ja minä tiedän sen kokemuksesta, koska olen itsekin aikaisemmin osallistunut hamppumarsseille. Mä olin täällä mukana vuosina 2018 ja 2019. Mutta mä olin silloin, kun mä olin täällä, niin mä olin täällä tutkijana. Mä oon ammatiltani politiikan tutkija ja silloin mä työskentelin sellaisessa Suomen Akatemian rahoittamassa tutkimushankkeessa, joka tutki pohjoismaista kansalaistottelemattomuutta. Ja tämä mun keissini tässä hankkeessa oli kansalaistottelemattomuus huumepolitiikan kontekstissa. Ja yksi tällainen juttu, mitä mä tein, niin mä tein etnografista tutkimusta suomalaisista kannabisaktivisteista, mikä tarkoitti, että mä haastattelin ihmisiä ja sitten mä osallistuin näille marsseille ja keräsin erilaista aineistoa. Mutta tällä hamppumarssilla mä en ole nyt sit mukana tosiaan tutkijana, vaan niin kuin Tapsa tuossa sanoi, niin mä oon nyt täällä Suomen kannabisyhdistyksen puheenjohtajana. Eli tässä kävi niin, että kannabisaktivismin tutkijasta tuli kannabisaktivisti itsestäänkin. Suomen kannabisyhdistys eli SKY on jatkanut aktiivista toimintaansa suomalaisen päihdepolitiikan kentällä nyt koronavuosinakin, vaikka näitä marsseja ja muita tällaisia tapahtumia ei juuri ole järjestetty. Ja ihan just tällä hetkellä niin SKY:n agendalla on korkeimmalla tämä kannabislailliseksi säännellyksi ja verolle kansalaisaloite, joka keräsi ne 50 000 kannatusta, niin kuin varmaan tiedätte, ja varmaan osa teistä oli aloitettamme myöskin kannattamassa, ja suuri kiitos siitä teille kaikille, ja nythän se menee sitten sinne uuteen eduskuntaan seuraavaksi, ja me nyt sitten odotetaan ja katsotaan, että mitä sen kanssa siellä käy. Kyllä. Tämä on aplodien paikka, mutta hallitus ei ikinä tule hyväksymään. Ja olen juuri tulossa siihen, kun mä olen vahvasti sitä mieltä, että hallitus ja eduskunta ei tule tätä aloitetta todennäköisesti hyväksymään. Toki mielellään otan yllätyksen vastaan, jos näin käy, mutta minä epäilen, että nyt kun meillä on täällä Suomessa tulossa ilmeisesti tällainen, en mä tiedä oikein, että miksi sitä oikeasti saa sanoa, mutta mä nyt otan riskin ja sanon, että oikeistohallitus. Ja näyttää siltä, että tämä hallitus ei tule tekemään minkäänlaista suunnanmuutosta huumepolitiikassa tämän seuraavan 4 vuoden aikana. Ellei se sitten tee tosiaan sellaista liikettä, mitä nyt kuulemma on Ruotsissa tehty, että käännetään vähän kelloja taaksepäin, että mä oon kuullut ja lukenut, että nyt Ruotsin oikeistohallitus on nyt säätämässä minimirangaistusta kannabiksen hallussapidolle niin, että jo grammakin riittää siihen, että saa 5 vuotta vankeutta. Joo, kyllä. Mutta mä luulen, että nämä meidän tavoitteet, eli kannabiksen vapauttaminen Suomessa, niin nämä on nyt ottamassa ainakin 4 vuoden aika lisää. Mutta tästä ei kannata masentua, vaan minun mielestä tästä tulee oikeastaan sisuuntua. Että jos me nyt tämän 4 vuotta jaksamme jatkaa tätä kamppailua ja kannabisaktivismiamme ja jaksamme pitää asiaa poliittisella asialistalla ja
jatkuvasti haastaa sitten tätä Suomen nykyistä huumepolitiikkaa, niin kuin me ollaan tehty tähänkin asti, eli ihmisoikeuksien eetoksella ja tieteellisellä tutkimuksella. Ja jos tämän lisäksi kannabiksen vapauttamisen historia etenee kansainvälisesti, ainakin Saksa, Tsekki ja Luxemburg ovat nyt laillistamassa kannabista ja meillä on nyt aikaa tässä pari vuotta katsoa, että minkälaisia kokemuksia sieltä sitten yleisemmin Eurooppaan kertyy. Mutta jos me teemme tätä työtä nyt tämän tulevan hallituskauden aikana pontevasti ja jaksamme jatkaa, niin meillä on mahdollisuudet tehdä kannabiskysymyksestä yksi seuraavien vaalien tärkeimmistä poliittisista kysymyksistä. Mutta tänään me kuitenkin ollaan kokoonnuttu tänne juhlimaan. Ja kun me pohditaan nyt vaikka, nyt mä oon puhunut seuraavasta 4 vuodesta, mutta jos me katsotaan taaksepäin 4 kulunutta vuotta, niin on tapahtunut kannabiskysymyksessä oikeastaan todella paljon. Kieltolaki kumoon 2020 aloite dekriminalisoinnista, niin me saatiin se läpi, se meni eduskuntaan ja eduskunta toki sen hylkäsi, mutta sitä voidaan pitää erittäin merkittävänä poliittisen keskustelun pään avaajana ja keskustelun aloittajana. Ja ihan samalla tavalla mä odotan, että nyt tämä käsillä oleva laillistamisaloite, niin sekin kirjoittaa sit uuden luvun suomalaisen huumepolitiikan historialliseen kertomukseen. Ja tämä kertomushan on sellainen, että se antaa meidän kyllä odottaa koko ajan ja tällaiset pienetkin voitot tuntuvat sitten hyviltä, mutta minua ainakin tässä työssä lohduttaa sellainen asia, että minä tiedän, että mä oon voittajien puolella tässä jutussa, vaikka voitto ei vielä minun olekaan. Kannabis laillistetaan vielä Suomessakin ja sitten sinä jonakin päivänä, kun meitä tämän muutoksen tekemisessä vielä kiitetään, niin se kiitos kuuluu meille ja teille kaikille. Oikein hauskaa iltaa omasta puolestani ja kiitoksia. Suurkiitos Mika Luoma-aho.